Tervetuloa Lemmikkimedian kanssa tänne Helsingin Akvaarioseuran järjestämään akvaarionäyttelyyn. Miltä se näyttely vaikuttaa? No tosi mielenkiintoiselta ja upeita akvaarioita. Joo, on hyvin erikoisia ja erilaisia. On mielenkiintoista. Puolet ehkä vasta kierretty. Mm. Tuolla se riutta, mikä oli niin kuin kahdessa kerroksessa tavallaan, että oli se syvä pää ja sitten matala pää. Se oli niin mielenkiintoinen, että sitä olisi voinut jäädä tuijottelemaan pitkäänkin. Mikä se on ollut kaikista mielenkiintoisin kala, mikä te olette nähneet? No noin isot monnet. Mikäs niissä monnes oli niin kuin jännää ja hauskaa? Ne oli niin isoja ja silleen. Ne laukut oli muu mielestä aika kivoja. Onko sulla itsellä akvaario? Ei, mutta me suunnitellaan vähän, että me ostettaisiin. Sä oot tullut poikien kanssa tänne akvaarionäyttelyyn ja pojilta kuulin, että sä oot entinen akvaarioharrastaja. Joo, kyllä näin on, että on parin otteeseenkin ollut akvaario nuoruudessa ja lapsuudessa. Ja näin aina herää innostus, kun näkee jossain hienoja kaloja ja akvaarioita, että jos sitä vielä joskus laittaisi. Ja pojat kyselee harva se viikko, että milloin meille tulee akvaario. No mitäs mieltä sä oot tästä Helsingin akvaarioseuran järjestämästä akvaarionäyttelystä? Tää on hienoa, ei olla ennen oltu koskaan tällaisessa, että ensimmäinen kerta. Kiva oli tulla katsomaan, että hienoa, että on vaivaa nähty ja saatu näin paljon altaita ja vettä tänne toimitettua. Markku, sä oot varmasti useimpien suomalaisten akvaarioharrastajien tuntema tietokirjailija ja akvaarioalan tietäjä. Mistä tämä sun suuri kiinnostus tähän harrastukseen on lähtenyt liikenteeseen ja varmasti on tullut itse harrastajan hyvin kauan? No se lähti aika nuoresta lähtien. Sanotaan, että tämä on jonkinlaista sukuperintöä, koska mun isäni aikanaan 50-luvun alussa alkoi harrastaa akvaarioita ja hän viljeli kaloja kotonaan. Silloin ei ulkomailta saanut oikeastaan juurikaan kaloja. Itse viljeltiin täällä ja sitten viljelijät myivät muille akvaarion harrastajille. Ja siellä kotona tietysti tutustuin. Itse olin noin 5-vuotias muistaakseni, 4-5-vuotias. Kun niitä akvaarioita tuli kotiin, että sillä tavalla sai tämmöisen niin kuin akvaariokylvyn. Ja sitten isäni perusti 1953 akvaariokaupan. Ja siellä sitten alusta lähtien olin aina silloin tällöin mukana tekemässä jotain pientä ja kaloja katselemassa. Että silloin nyt en voi sanoa, että olisin itse ollut varsinaisesti akvaarioharrastaja, mutta sillä tavalla pääsin sisään harrastukseen. Ja kiinnosti tietysti kalat sinänsä, niin kuin oikeastaan kalat kiinnostaa niin kuin nuoria kuin vanhojakin, ainakin katsella. Ja sitten kun sain tietää kalojen nimiä, eräs kala, joka oli vähän vaikea lausua, opin sen lausumaan. Sellainen kuin fallokerros kaudimakulaatus, pilkkukala, joka oli siihen aikaan varsin suosittu, niin se oli sitten ensimmäinen kala, jonka mä tiesin nimeltä. Ja siitä lähti sitten tämä tavallaan nimitarinakin. Sen jälkeen olen tehnyt erilaisia kalanimiluetteloita ja viimeksi 2004 tämmöinen maailman kalojen nimet, jossa on yli 8000 kalalaji. Niille on kehitelty aika monelle, sellaisia, joilla ei ollut aikaisemmin suomenkielistä nimeä, niille kehitettiin nyt suomenkielinen nimi, koska ihmiset toki mieluummin puhuvat kaloista suomenkielisellä nimellä kuin sillä tieteellisellä nimellä, joka on useimmille aika vaikea. No, tämä näyttely, missä me tällä hetkellä olemme, niin tämä Helsingin akvaarioseuran järjestämä ja juhlavuosinäyttely, tämä on kerta kaikkiaan upea ja edellisestä näyttelystä on 10 vuotta. Kyllä, meillä on ollut tällainen vähän aika säännöllisesti tämmöinen 10 vuoden periodi, että kun seura täyttää vuosia tasalukuja, niin silloin on järjestetty näyttely. Ja tämä itse asiassa tämä nykyinen näyttely on Helsingin akvaarioseuran 10. näyttely. Että tavallaan tämmöinen juhlavuosinäyttely myöskin. Että itse asiassa näyttelyt on rakennettu aika pitkällä aikavälillä. Ensimmäinen näyttely oli 1945. Ja 40-luvulla järjestettiin kaksi muutakin näyttelyä, että silloinkin oltiin jo aktiivisia. Silloin toki oli tilanne aika paljon vaikeampi sikäli, että ei ollut laitteita, ei ollut kaloja läheskään niin paljon kuin nyt saatavana. Itse piti viljellä, kaikki akvaariot piti itse rakentaa. Myös valaisimet teetettiin jossain tai rakennettiin itse, että se oli sellaista ihan toisenlaista askartelua. Nyt saa kyllä kaupan hyllyltä vaikka mitä. Kyllä.
Tämä harrastushan on tässä vuosien vaiheessa kovasti kehittynyt ja muuttunut. Ja sulla on hiljattain ilmestynyt muun muassa kasveista uusi suomenkielinen opas ja kaloista. Mites näiden oppaiden tekeminen? Kauan niihin on mennyt aika? No, jos sanotaan vaan ihan sellainen kirjoitustyö ja kuvaustyö, niin kyllä niihin menee vuodesta kahteen vuoteen. Noin melko kokopäiväisesti, mutta sanotaan nyt esimerkiksi kalojen kuvaaminen. Se on aika haastavaa työtä ja itse asiassa minulla on kuvia 4:ltä vuosikymmeneltä. Täällä näyttelyssä on myöskin paljon sellaisia ihmisiä tällä kertaa katsomassa, ketkä on saanut niin sanotusti akvaariokipinän. Ja minkälaista esimerkiksi kirjaa suosittelisit heille, että pääsisi hyvin harrastuksen alkuun? No, minulla on sellainen kirja kuin Akvaarion perusopas, jossa mielestäni yksinkertaisesti, mutta perusteellisesti kerrotaan, miten akvaario perustetaan, sitten sen perushoidosta, kalojen, kasvien hoidosta. Ja sitten tässä on myös aika monta kalalajia ja kasvilajia, joista on sitten tällainen lyhyt tietoisku. Ja toki akvaariokaupoista saa myöskin hyvää tietoa, kun vaan jaksaa ja malttaa kysyä. Mutta tämmöinen kirja on ehkä kuitenkin yksi parhaita mahdollisuuksia lähteä liikkeelle, koska siinä on niin kompaktisti kansien sisällä oikeastaan kaikki se, mitä alkuun tarvitaan. Te olette tullut tänne akvaarionäyttelyä katsomaan. Kiinnostaako akvaariot vai oletteko kenties jo harrastanut? No, meillä on nyt, onko 3 kuukautta ollut akvaario tuossa? Nuoreita harrastajia. Joo, et ehkä niinku uusia ideoita tultu hakemaan täältä ja niinku katsomaan, että mitä kaikkea voi tehdä. Minkä sellainen akvaario teillä on kotona? No, se on sellainen, montako litraa siihen nyt menee? 167 litraa. Okei. Mites akvaarioharrastus? Onko se teidän molempien harrastus vai kumpi oli ensin kiinnostunut? Eiköhän se on molempi. Kyllä se on molempi, että kummatkin oltiin innostuneita siitä. Että minulla on itsellä pienenä ollut akvaario ja sitten sieltä niin kuin vähän jäänyt vielä päälle, että kyllä se jossain vaiheessa oma akvaario pitää olla. Miltä tämä näyttely on vaikuttanut? Ihan mielenkiintoiselta. Joo, siis monipuolinen, että kun on näin paljon akvaarioita, niin on totta kai paljon nähtävääkin, että kaiken näköistä otusta ja kaiken näköistä sisustusta, että niin kuin just sitä, mitä tultiin hakemaan, että tosi hyviä ideoita täältä. Joo, vähän semmoinen, että ton voisin ottaa ja haluaisin tuolla se ostaa. Ja... Onko akvaario sisustuselementti? On se, joo. Kyllä se meilläkin toimii olohuoneessa, se on ihan tärkein piste siellä tällä hetkellä. Mm. Minkälainen siellä kokemuksia näyttely on niin järjestellä tuon? Täytyy sanoa, että äärimmäisen hyviä kokemuksia on ollut ja tässä niin on huomannut, että näyttelyn vieraissa on ollut jos jonkinlaista kävijää. On ollut paljon harrastajia, pitkälinjan harrastajia, aloittelevia ja myöskin sellaisia, jotka on ihan vaan tullut ihailemaan näitä tää niin visuaalista puolta. Että tuntuu vähän siltä, että näyttely on tainnut antaa jokaiselle jotakin ja se meillä vähän oli tässä niin kuin tarkoituksenakin. No, te olette varmaan asettanut joitakin tämmöisiä ihan konkreettisiakin tavoitteita tälle näyttelylle. Mites, tuliko tavoitteet täyteen? No, nyt näyttää siltä, että tavoitteet on, elleivät täyttyneet, niin täyttymässä ihan näillä hetkillä. Että meillähän oli aikaisemmin meidän yhdistyksellä akvaarinäyttely ihan tässä samassa tilassa 10 vuotta sitten. Ja kävijöitä oli silloin tämän 9 päivän aikana 5000. Ja kyllä nyt ei olla ihan tehty vielä, uskaltu tehdä tarkkoja laskelmia tässä, mutta aika hyvässä sykkeessä kyllä mennään. Niin kuin näkee, niin vilskettä riittää täällä tänäänkin. Miten te näette tulevaisuuden? Milloin Helsingissä seuraavan kerran saadaan taas ihailla hienoja akvaarioita? No, meillä Helsingin akvaarioseurassahan on ollut ikään kuin tapana järjestää akvaarinäyttely säännöllisesti 10 vuoden välein, kun tulee pyöreitä täyteen. Ja nyt täytettiin 70 vuotta viime vuonna ja kyllä tässä nyt ollaan puolileikillä vähän keskusteltu, että 75 häämöttäisi tuossa vähän matkan päässä. Että katsotaan nyt, kun päästään tästä eteenpäin, että millaiset ajatukset on, mutta kieltämättä tämä on herättänyt paljon kiinnostusta ja semmoisia hyvin ilahduttavia kommentteja on tässä myöskin tullut, että laitetaan mietintä myssyyn. No, Ville, sä varmaan haluaisit jonkun sanan sanoa kaikille niille Hassin jäsenille, jotka on niin kuin panostanut ja auttanut tämän näyttelyn pystytykseen. Mitä sä haluaisit heille sanoa näin, kun yksi päivä näyttely vielä jäljellä? Niin, tässä on tavallaan niin kuin semmoinen huojentunut
tavallaan vähän haikeatkin tunnelmat, että kun näyttely on tässä nyt niin kuin sulkeutumassa, mutta ihan niin kuin äärimmäisen iso kiitos meille niin kuin kaikille tässä, että tosi moni on pistänyt niin kuin paljon likoa ja tullut sisustaan tänne akvaarioita, ja osa jäsenistä on tuonut kotoa semmoisia niin kuin itselle tärkeitä harrastuksen kohteita, ja ne on nyt täällä niin kuin näytillä, että tota noin niin, semmoista niin kuin ilahduttavaa aktiivisuutta on kyllä ollut. Mikäs tähän mennessä on tuntunut näyttelyssä kaikista mielenkiintoisimman? No toi edellisessä huoneessa oli se pallokala-alla. Se oli aika hienosti rakennettu. Se oli selvästi jo panostettu siihen ulkoasuun silleen, niin se oli ihan kivan näköinen. Oletteko te itse akvaarioharrastaja? Juu, kaksi allasta löytyy. Minkälaisia kivoja juttuja te olette täällä akvaarionäyttelyssä nähnyt? No kaiken näköisiä. Mikä se on ollut kaikista jännintä? No toi jättilapu tuolla. Okei. No mikä sulla on jäänyt eniten mieleen? Ne hait. Eli mikäs niissä oli niin mielenkiintoista? No niin oudon pitkiä. Onko teillä kotona myöskin akvaario? On. Mikä sun lempikala on siellä sun akvaariossa? Yksi partamonni. Okei, entä sulla? Mikäs on sun lempikala? No myös se partamonni. Täällä Helsingin akvaarioseuran järjestämässä akvaarionäyttelyssä oli esillä valtavasti upeita altaita, hienoja kaloja ja vaikka mitä merenalaista elämää. Mikäli sait kiinnostuksen akvaarioharrastukseen tai olet jo harrastaja, niin muista, että lähiaikoina lemmikkimediassa alkaa kasviakvaarion perustamista kertova videosarja. Voit seurata sitä mukana ja rakentaa oman kasviakvaarion helposti niiden ohjeiden avulla. Muista katsoa myös merivesiakvaarion vinkit. Nähdään taas lemmikkimediassa.